Noin. Teidän ääni tulee sitten videolle, että tiedätte. Tässä Julia. Sitten otetaan tästä munia. Tuu Julia. Julia. Homman nimi on nyt se, että tässä on raakoja munia. Ja ne pitää saada pystyyn tähän pöydälle. Otat yhden munan kerrallaan, sitten laitat sen tällä näin, sitten laitat sen tähän pystyyn pöydälle. Pitäisi jäädä pystyyn nyt tänään, jos joskus. Kokeile laittaa tällä. Nämä on raakoja nämä munat. Ei se kannata hyrskyttää, se kannattaa vaan laittaa sen. Pitää vaan yrittää saada pysyyn. Tämä muna ei ainakaan ollut ihan hyvä. Mä kokeilen nyt tästä toista välillä. Mitä ainakaan. No, siis se helppoa se, jos se pitää laittaa siihen justiinsa silleen niin kuin palassa. Se on saanut tehtyä monesti, niin kyllä se onnistuu. Paksumpi puoli alaspäin. Toika onnistuu. Yleensä niin onnistuu 6 niin 2. Nyt ei onnistunut yhtä. Vielä. Kato. Ops. Tää jäi jo kerran. Se on potentiaalia tässä. Kato nyt, älä heiluta yhtään. Nyt ei saa koskea pöytään. Noin. Jos sä heilutat pöytään, niin se kaatuu se muna, niin älä yhtään vaan koske pöytään. Koska se yrittää saada niitä useammin. Mä saan nyt saanut 3 joskus, mutta sitten ne kaatuu. Noin toinen. Sitten. Tänne 3. Toivottavasti mä en saa enempää 2, koska muuten mä joudun rikkoa useamman munan. Ajaa ja 3 munaa. Sitten. Tää tulee 4. Ei ne katko, ne vaan jää, jos ne on jäädäkseen. Sitten niitä on jo noin monta, niin se on jo niin kuin ihan hyvä. Jos mä saan 4, niin se olisi siinä ennätys. Ja tuosta kennosta saan, älä vaan liikuta pöytää, ettei mä saan ne pysyn kaikki yhtä aikaa. Mäpäs kokeilen vielä niitä muita. Ainakin paksu. Näkyykö se hyvin tuolla videolla? Näkyy, 3 näkyy hyvin. Kato, 4 munaa. Pisin ennätys. Joo, niin on. Siinä on 4 munaa, ja se olisi ennätys.
Noita mä en kyllä riko kaikki. Mä rikon vain yhden munan todisteeksi. Korkeintaan 2, mutta yhtä enempää mä en kyllä riko. Ei tuli. Oi. Nyt mua riitti. Mä oon saanut 4 munaa seisoa, niin se riittää. Sitten mä otan tästä yhden munan. Ja todistan, että se on... Näin. Sitten otetaan täältä näin tämä kippo. Näin. Sitten otetaan tää muna. Rikotaan se. Näin. Sitten se rikotaan näin. Noin. Todistettavasti se on siellä. Sitten otetaan seuraava. Tehdään 2 munan munakas. Tässä on seuraava. Näkyyhän se siellä. Näkyy. Noin. Se kaatuu. Hyvä. Paina sitä nappia päälle. Paina nappia päälle. Voit sä ottaa kuvan sieltä vielä niistä munista. Hyvä. Sitten painat sitä nappia tossa. Paina nappia.